Tervetuloa lukulähteen äärelle. Tämä jakso on toteutettu osana Opetushallituksen rahoittamaa lukulähdehanketta. Moikka ja tervetuloa taas Lukemisen lähteille. Lukulähde on podcast, jossa me keskustellaan lukemisesta, monenlaisista teksteistä, niin kirjoitetuista kuin audiovisuaalisistakin, ja niihin liittyvistä kokemuksista ja ajatuksista. Mä olen Saana ja toimin Lukulähteen toisena hostina yhdessä Akin kanssa. Edellisessä jaksossa me keskusteltiin nettilukion opiskelijan Hannelen kanssa opiskelijan tekstiarjesta. Hannele antoi lukuvinkiksi lukion äikän kurssille lukemansa Paitim Statovcin teoksen Kissani Jugoslavia. Hannele kuvasi, että se kertoo hienosti siitä, miten vaikeaa erilaisiin ympäristöihin sopeutuminen voi olla, mutta samalla miten tärkeää läheisten tuki voi sitten myös olla. Tässä jaksossa Lukulähteen vieraaksi on puolestaan saapunut Keski-Suomen sanataideyhdistys Rapina ry:n puheenjohtaja Mari Hintikka. Tervetuloa Mari ja kiva kun pääsit mukaan. Kiitos. Kiva kun otitte minut mukaan. Moikka munkin puolesta ja kiva Mari kun oot meidän vieraana tänään. Mä oon tosiaan Aki. Keski-Suomen sanataideyhdistys Rapina ry on siis perustettu Jyväskylässä lokakuussa 2005. Kertoisitko sä Mari, mitä se sanataide oikeastaan on ja mitä kaikkea Rapina ry tekee omalla toiminta-alueellaan? Sanataide, sitä on määritelty aika monellakin tavalla eri lähteissä, mutta käytännössä kielen, tarinoiden, sanojen kanssa tapahtuvaa toimintaa. Ehkä jos yksinkertaisimmillaan ajattelee, niin voi luova kirjoittaminen on hyvin lähellä sanataidetta, mutta sanataide ehkä ottaa enemmän huomioon muitakin taiteenlajeja ja muita menetelmiä kuin sen, että pelkästään kirjoitettaisiin. Kerrotaan tarinaa, leikitään tarinaa, tehdään kuvia tarinoista, mutta jotenkin se ikään kuin oman ilmaisun ja omien tarinoiden löytäminen on ehkä kaiken keskiössä. Ja Rapina tosiaan meidän tavoitteena yhdistyksenä on edistää Keski-Suomen alueella sanataiteen tunnettavuutta ja sanataidetoimintaa. Ja käytännössä tällä hetkellä nyt muutaman vuoden ajan meidän toiminta on ollut suht laajana, niin tehdään kouluille, päiväkodeille, kirjastoille tilaustyöpajoja, tehdään apurahahankkeita, erilaisia. Nyt vaikka viimeisimpiä tässä on ollut semmoinen kirjametsähanke, jossa kierrettiin kirjastoilla ja kouluilla pitämässä kirjallisuuteen liittyviä työpajoja ja tehtiin näyttely niistä. Ja sitten meillä on myös ikään kuin omaa toimintaa kirjoittajille. Ollaan ikään kuin yhteisö, jossa kirjoittamisen ohjaajat ja kirjoittajat saa toisiltaan vertaistukea ja innostusta. Ja sitten pidetään myös semmoisia avoimia asioita, kuten sanataideiltoja täällä Jyväskylässä. Ja sitten niitä välillä pidetään myös etänä. Eli ne on kaikille saavutettavia. Ja sitten muita, mitä ikinä keksitäänkään, niin sitten katsotaan, että onko meillä aikaa toteuttaa niitä. Hyvin semmoinen jotenkin sen mukaan, mitä ohjaajilla on ideoita, niin niitä yritetään toteuttaa. Joo, kiinnostavaa. Eli sanataide on siis muutakin kuin kirjoitettua sanaa. Eli voiko se olla vaikka lavarunoutta tai, ehdottomasti, tai jotain muuta tämmöisiä. Niin kuin, sä mainitsitkin tuossa, että voidaan tehdä vaikka visuaalisia esityksiä teksteistä tai jotain muuta tämmöistä, että siis sanan äärellä ollaan, mutta eri muodoissa. Kyllä. Joo, hauskaa. No meidän kollega vinkkasi, että olisi kiinnostavaa kuulla myös kirjallisuuslähtöisyyttä sanataiteesta enemmän, niin mitä se taas sitten tarkoittaa, ja onko kaikki sanataide aina kirjallisuuslähtöisyyttä? Mikä tämä käsite niin kuin on? Ehkä jollain tavalla lukeminen ja kirjoittaminen aina jotenkin linkittyy toisiinsa hyvin vahvasti, mutta ehkä sieltä niin kuin sanataiteen koko laajalta kentältä on sitten vielä erotettu tämmöinen kirjallisuuslähtöinen sanataide, jossa nimenomaan sen ikään kuin omaan kertomisen, omien tarinoiden, omien sanojen pohjana käytetään jonkinlaista kirjallisuuslähdettä. Mm. Se voi olla sitä, että ikään kuin sieltä tarinan maailmasta nousee tarina, jonka haluan itse kertoa. Sieltä tarinan maailmasta otetaan vaikka joku hahmo tai esine, mikä on kiinnostava tai tarinan aihe on niin kiinnostava, että halutaan tehdä siitä omaa tekstiä. Tai sitten se voi olla vaikka joku runon rakenne, mikä on kauhean kiinnostava, ja sitten kokeillaankin tehdä samanlainen rakenne itse, tai tarinan rakenne, joka tehdään itse. Mutta jotenkin se ikään kuin houkutetaan sekä lukemaan että tuottamaan omaa tarinaa sen kirjallisuuden avulla. Ja tuosta vielä sanon ehkä kirjallisuuslähtöisestä sanataiteesta, että siihen
liittyy esimerkiksi sellainen kuin kirja astuu ulos kansistaan -menetelmä, eli KAUK-menetelmä, jota erityisesti Oulun lastenkulttuurikeskus on siellä tehnyt 2010 vuodesta alkaen semmoisia niin kuin KAUK-näyttelyitä, jotka on myös osaan kiertäneet Suomea kirjastoilla ja muualla, jossa siis tämä menetelmä on sellainen, jossa ikään kuin kirjasta otetaan jotain elementtejä, ne voi olla henkilöitä tai paikkoja tai esineitä, ja sitten ne tuodaan konkreettisesti johonkin muotoon, jolloin ikään kuin lukija pääseekin niin kuin konkreettisesti tutkimaan sen kirjan asioita, joka voi sitten vielä eri tavalla innostaa perehtymään siihen kirjaan enemmän ja ehkä tuottamaan omia juttuja. Joo, hauska. Ja sitten voi ajatella, että vaikka fanfiction on myös tällaista kirjallisuuslähtöistä sanataidetta, jos siinä käytetään, kyllä, se voi olla kirja tai peli tai elokuva tai joku muu tekstityyppi, josta tehdään sitten omia. On, joo, joo. Me ollaan jonkun vieraan kanssa, puhuttiin fanfictionista aika paljon, niin tuli mieleen, että sehän menee tähän samaan kategoriaan. Ja toi, kyllä, oli hauska, toi kirja astuu ulos kansista, sekä se oli. Joo, ja KAUK lyhenteellä siitä yleensä puhutaan. Joo. Ja kun Rapinat pari vuotta sitten tosiaan saatiin apurahaa ja tehtiin se kirjametsähanke, joka oli nimenomaan tämmöinen KAUK-hanke, jossa oliko meillä vajaa 30 suomalaista jollain tavalla metsään linkittyvää kirjaa, myyttiset metsät jollain tavalla, taianomaiset myyttiset metsät, ja sitten niistä rakennettiin konkreettinen metsä, josta löytyi kaikkia portteja ja purnukoita ja erilaisia hahmoja. Mutta tämä on siis, siellä Oulussa tätä tehdään paljon, mutta tämä on 2002 alun perin keksitty tämä KAUK-asia. Niina Repo ja Seita Vuorela. Joo. Niin tekivät omasta romaanistaan tällaisen ensimmäistä kertaa Suomessa. Joo, tässä kun kuuntelee, niin hyvin jotenkin pystyy kuvittelemaan, että sanataiteella ei ole ehkä ikärajoja, ja hyvinkin niin kuin justiin niin kuin lasten maailmaan, lasten kanssa toimimiseen, niin voi niin kuin hyvin kuvitella, että sopii niin kuin tekemiseksi, toiminnaksi, ja myös sitten niin kuin koululaisille ja vanhemmille, ja siis kaiken ikäisille. Kerroit meille aiemmin, että Rapinan projektien lisäksi sä opetat sanataiteen perusopintoja lapsille ja nuorille, ja vedät sitten aikuisille kirjoituskursseja kansalaisopistolla. Niin miten sä oot päätynyt tähän työhösi, ja mikä siinä on kiehtovinta ja antoisinta sulle? Joo. Mä oon siis itse aikoinani noin 14-18-vuotiaana ollut Jyväskylän sanataidekoulussa itse, ja siitä kovin innostuin. Sitten opiskelin Jyväskylän yliopistossa luokanopettajaksi ja äikänopettajaksi ja myös draamakasvatusta siinä samalla. Ja sitten kun tuli tuonne sanataidekouluun, haettiin opettajaa, niin ajattelin, että kyllä tätä pitää kokeilla, että jospa sinne pääsisin. Ja en ihan aluksi päässyt, ja sitten sitä kautta oikeastaan hakeuduin Rapinaan, että jos Rapinan kautta saisi vähän enemmän kokemusta ohjaamisesta. Ja sitten kun olin siellä ollut, niin tuli uusi paikka ja hain uudestaan ja pääsin ohjaamaan ensin vähän kursseja, pieniä sijaisuuksia, ja sen jälkeen nyt pari vuotta on ollut ihan hyvin, hyvin monta ryhmää. Nyt tällä hetkellä on 8 ryhmää tuolla sekä sanataidekoulun puolella että sitten kansalaisopiston puolella. Ja ihaninta on se, että kun joku, oli se sitten lapsi, nuori tai aikuinen, onnistuu jossain ja näkee siitä kirjoittajasta tai kertojasta, että nyt jotenkin joku idea lähti lentoon. Ja sitten usein käy vielä niin, että koko ryhmä siitä innostuu ja sitten yhdessä leikitään ja ideoidaan jotain ihan hupsua ja hassua. Tämmöiset yhteiset onnistumisen hetket on kaikkein antoisimpia. Mietin, että jos ajattelee niin kuin perusopintojen opiskelua kansalaisopistolla esimerkiksi tai sitä sanataidekoulua, niin onko siinä sitten kuitenkin joku alaikäraja olemassa? Että minkä ikäisille lapsille? Varsinaisesti ikään kuin sanataiteen perusopinnot kuuluu taiteen perusopetuksen alle, eli meillä on ihan valtakunnallinen opetussuunnitelma ja sitten Jyväskylässä oma, niin siinä se ikään kuin varsinainen opetussuunnitelma alkaa 7-vuotiaasta, mutta sitten on myös varhaisiän opintoja, ja nyt tällä hetkellä vaikka Jyväskylässä on ihan siis 0-vuotiaasta asti, on perheryhmiä, jossa sitten lapsi on aikuisen kanssa tietenkin sanojen ja rytmien loruttelun leikin äärellä. Ihan pienten vauvojen rytmissä se on sitä, että leikitään runoleikkejä, ja se on semmoinen yhteinen ihana vuorovaikutushetki, jossa sitten hän niin kuin vaivihkaa, kertyykin lapselle sanavarastoa. Ja jos ei sanavarastoa, niin ainakin se, että on viikossa hetki, jolloin ollaan täysin siinä yhteisessä leikissä. Ja sitten mitä vähän enemmän alkaa lapselta tulla omaa puhetta ja jotenkin
keskittymiskyky kasvaa, niin sitten luetaan yhdessä kirjoja, niistä leikitään, tuotetaan yksittäisiä sanoja, pieniä lauseita, muovaillaan asioita. Ja sitten niin kuin pikkuhiljaa, mitä isommaksi lapsi kasvaa, niin sitä enemmän jotenkin lapsi alkaa tuottaa myös vaikka itse tarinaa. 4-6-vuotiaiden ryhmissä ollaan vielä sen oman aikuisen kanssa, mutta sitten on jo, voidaan kertoa jo todella pitkiäkin tarinoita yhdessä. Se on kyllä silleen tosi kiinnostavaa, kun usein vaikka lukeminen tai kirjoittaminen tai luova työ mielletään aika yksinäiseksi tekemiseksi ja sellaiseksi, että sä oot itse niiden sun ajatusten kanssa ja pyörittelet niitä ja muuta, niin tämä yhdistystoiminnan kautta ja nyt opintojen kauttahan se on tosi yhteisöllistä se sekä niinku muiden tekemien tekstien äärellä oleminen, että sitten se niinku yhdessä luominen ja tekeminen ja lähtien sieltä pienestä aina sitten sinne vaikka yhdistyksen kirjoittajaryhmään, jossa taas sitten niinku voidaan vertaisina ja ohjaajan kanssa käydä keskustelua teksteistä ja ideoida yhdessä ja jotenkin kuulostaa tosi kivalta. Kyllä. Niin jotenkin itsekin ajattelen. Toki siis sanataidetta voi tehdä itse hakemaan, katsoa netin niistä harjoituksia ja niin hakee jonkun oppaan kirjastosta ja tekee siitä, että se ei niinku ikään kuin poissulje niin sulje sitä, mutta itse näen, että nimenomaan se semmoinen ryhmä, jonka kanssa voi jakaa sitä yhteistä kirjoittajuutta tai kertojuutta, niin se on tosi tärkeä. Ja tosiaan Rapinalla siis ei varsinaisesti ole semmoista niin kuin jatkuvaa ryhmää, niin kuin mitä kansalaisopistoliitto kokoontuisi aina tuohon aikaan, vaan on semmoinen vähän niin kuin tilanteen mukaan kokoontuvia kirjoitushetkiä ja sitten ne sanataideillat, että sitten kansalaisopiston puolella on enemmän semmoinen, varmaan aika monessakin kaupungissa toimii näin, että sitten on se aina torstaisin tähän aikaan kokoontuva ryhmä. Mutta siinä ehkä palataan johonkin semmoiseen niin perusasian tarinassa, että alun perinhän se on varmaan ollut aika yhteisöllistä se tarinan kerronta, ennen kuin sitten on tullut niin kuin tavallaan kirjoitetut tekstit ja semmoinen niin kuin enemmän yksin tekeminen myös. Niinpä. Ja toki siis sitten varsinkin näiden perusopintojen puolella, niin vaikka siinä se on yhteisöllisyys ja se on se, että innostetaan, ydin on, että innostetaan kirjoittaja löytämään, mikä on hänelle tärkeää ja mistä on tärkeää kertoa, mutta sitten siellä on myös ihan niin kuin jotenkin taidollisia välineitä, ja käsitteitä, mitä käydään läpi, jolloin se niin kuin ehkä vaivihkaa jotenkin, antaa välineitä siihen sitten kirjoittamiseen muutenkin vielä. Tosi kiehtovaa kyllä kuulla ja heti jotenkin lähtee kutkuttelemaan, katsomaan oman paikkakunnan kansalaisopiston tarjontaa, että josko sieltä löytyisi niin kuin, ja minkä ikäisille mahdollisesti löytyy, niin tässähän suorastaan intoutuu. Mutta tosiaan lukulähteellä ollaan, niin mitä lukeminen kaiken kaikkiaan merkitsee sulle? Miksi luet tai et lue? Tässä hetkessä aika usein merkitsee jotenkin rentoutumishetkeä, kun jotenkin tuntuu, että töiden vuoksi ja muutenkin tulee oltua paljon laitteilla, niin sitten se kirja on semmoinen jotenkin rentouttava hetki. Mutta toki se myös on semmoista, että sitten saa niin kuin uusia ideoita ja innostuu uusista ajatuksista. Pääsee, varsinkin jos on kirja, joka on semmoista aiheista tai semmoisten henkilöiden elämästä, jotka ei ole itselle jotenkin omassa kokemuspiirissä tuttuja, niin sitten saa niin kuin samaistuttua johonkin itselleen vieraaseen tai sitten itselleen tuttuun saa jotenkin vertaistukea johonkin asiaan, mikä on itselle tärkeä. Ja haluaisin lukea jopa enemmänkin. Nyt ehkä välillä tuntuu, että sitten tulee semmoisia kausia, että lukee monta kirjaa viikossa ja sitten tulee kausia, että lukee vain ne, mitä kuuluu töiden puolesta asiaan. Toi on aika yleinen kokemus ollut meidän monienkin vieraiden kanssa. Moni puhuu siitä, että olisi kiva, kun ennättäisi lukea enemmän, mutta se on toisaalta varmaan kaikessa tekemisessä ihmisille aika luonnollista ja sitten kunhan siitä ei soimaa itseään liikaa, niin asia on ihan hyvin. Jep. Toisaalta nautin myös siis siitä, että ikään kuin sitten näiden töiden kautta kun myös se kirjallisuuslähtöisyys on siellä, varsinkin noiden sanataiteen perusopinnoissa aika vahvasti läsnä, niin sitten tulee luettua, vaikka se on niin kuin työlukemista, niin silti se on myös semmoista henkilökohtaisesti miellyttävää ja kivaa lukemista, ja myös ehkä sellaista, mitä sit ei muuten niin tulisi luettua, esimerkiksi lasten kuvakirjeen, joita sit kun ei ole omia lapsia tai muuten niin kuin jotenkin henkilökohtaisesti elämässä ajankohtaista, mutta sitten parin vuoden aikana on tullut luettua ihan hurja määrä lastenkirjoja ja tajuttua, kuinka jotenkin hyviä ne on. Niinpä. No hei, sä tuossa puhuitkin, että sä töiden puolesta luet jonkun verran ja sitten vaihtelee se vapaa-ajan lukeminen, mutta mitä kaikkea sä luet nykyään? Millainen se sun arkinen tekstimaailma on, jos ajatellaan niin kuin tämmöistä laajaa tekstikäsitystä, että ylipäätään kaikki tekstit, mihin pääsääntöisesti arjessaan törmää, niin mistä kaikista se muodostuu? Lastenkirjallisuus on aika iso palanen. sitten jos itse saan päättää, niin sitten
luen romaaneja tai novellikokoelmia aika paljon. Ehkä vähän vähemmän runoja tai lyriikkaa, mutta jonkin verran sitäkin. Ja toki myös se, että olen siis teatterin puolella aika vahvasti mukana ja ohjaa myös teatteriryhmiä, niin sit sitä kautta tulee kirjoitettua ja jonkin verran luettua myös teatteritekstejä. Ja käyn katsomassa paljon teatteria, vaikka se sit alkaa olla jo esitysmuodossaan ehkä vähän kauempana sanataiteista, mutta silti se on mun mielestä kuitenkin tässä jotenkin laajemmassa tekstikäsityksessä tekstejä. Ja sitten paljon sarjoja ja kaikkia, aika paljon tulee semmoista, tai semmoista ikään kuin, mitä ehkä haluaisi vähentää ja siirtää vaikka sinne kirjoihin, että on tulee katsottua jotain niin kuin videoita tai lyhyt videoita, pitempiä videoita, joita niin kuin ehkä haluaa katsoa sen yhden ja katsoa sitten viisi tai kuusi siihen perään. Ja podcasteja tulee kuunneltua aika paljon sekä suomeksi että englanniksi. Hyvin monenlaista. Joo, tuossa tulikin just noita tavallaan audiovisuaalisia tekstejä, mitä ei yleensä ajatella, jos puhutaan lukemisista tai teksteistä. Ehkä lukeminen herkästi mielletään tietysti siihen perinteisten tekstin lukemiseen, mutta koetko sä audiovisuaalista, että tuossa mainitsit, että teatteri menee aika kauas perinteisestä esimerkiksi sanataiteesta tai kauemmas, vaikka siellä on pohjalla se teksti, niin koet sä audiovisuaaliset tekstit teksteiksi? Miten sä ajattelet niitä? Kyllä, mä ajattelen, että ne on tekstejä, tai ne on vähän niin kuin ikään kuin just laajemmankin tekstikäsityksen tekstejä, ja sitten välillä, vaikka nyt sanataidekoulun puolellakin voi ikään kuin, että nyt keskittyä niihin niin kuitenkin enemmän perinteisempiin teksteihin, mutta meillä on esimerkiksi jaksoja, jossa nimenomaan on tarkoitus jotenkin laajentaa ja tuottaa hyvin monimuotoista tekstiä ja käyttää materiaalina hyvin monimuotoisia tekstejä. Joo, ehdottomasti näin. Ja mä mietin sitä, kun sä mainitsit tuon teatterin, niin se olikin kiinnostavaa. Mä en tiennyt, että sulla on myös teatteritaustaa, moni osaaja ja monessa mukana, niin mitä sä ajattelet, miten ne teatteritekstit eroavat sitten, millaista niiden kanssa on olla niiden teatteritekstien, jos vertaa niin kuin muuhun tämmöiseen vaikka kaunokirjallisuuteen tai muihin silleen itselle tuttuihin teksteihin? Mitä tekstejä itse pyörittää, niin yleensä semmoiset tekstit, jotka niin kuin, että meillä on jo päätetty päivänä, tuolloin se esitetään, että siihen tulee se jotenkin esitys ja se, että se niin kuin laitetaan heti konkreettiseen muotoon mukaan. Toki mitä nyt vaikka sitten tehtiin se kirjaimetsä näyttely, niin siinäkin hän tehtiin niin kuin konkreettiseen muotoon asioita, mutta vähän ehkä eri näkökulmasta. Tykkään siis ylipäätään niin kuin omassa sanataideohjaamissakin niin kuin käyttää kyllä draaman työkaluja siellä mukana, että se tarinan kertominen voi saada monia muotoja. Se voi olla myös sitä, että tehdään kohtaus siitä ja siitä syntyy se tarina. Ehkä se jotenkin, että se on vielä vahvemmin yhdessä tehtyä, koska siinä on esiintyjä porukka, mille mietitään, että miten tämä toteutetaan, nämä sanat, mitä tällä paperilla lukee, plus sitten aina esiintymistilanteessa on yleisö, jonka kanssa vuorovaikutuksessa syntyy se niin kuin, ikään kuin lopullinen tuote, jollain tavalla lopullinen esitys. Ja näyttelijänä teen paljon impro-pohjaisia juttuja, niin siinä toki ei, meillä ei ole tekstiä, mistä lähdetään, vaan se on niin kuin se syntyy se teksti koko ajan siinä hetkessä. Mutta ajattelen, että se on myös, kun ikään kuin on tehty vaikka näytelmiä, pitkiä näytelmiä improten, niin jos sen joku sieltä litteroisi ja kirjoittaisi ylös, niin siitä tulisi käsikirjoitus. Mutta se vaan syntyy eri tavalla, mitä ehkä sitten perinteinen tapa kirjoittaa teksti ja siitä tulisi esitys. Täältä tämmöinen virtuaalinen hattu nousee päästä, että tämä niin kuin improilu, impron harrastaminen tai muu, niin se on niin kuin niin epämukavuusalueella kuin olla ja voi, ja jotenkin niin kuin aina semmoinen, että wow, mitenkä jotkut pystyvät moiseen. Mutta kai siihenkin voi jollain lailla sitten jotenkin kouluttautua ja harjoitella ja näin poispäin, mutta että semmoinen huikea taito kyllä, mitä ihailen. Voi, ja jollain tavalla mä ehkä näen siinä vähän samaa, mitä kirjoittamisesta on ajateltu joskus aikaisemmin, että se on semmoinen, ikään kuin se on taito, joka on, ja jos ei ole, niin älä kirjoita kirjaa, jos on, niin kirjoita. Mutta sitten nyt on ehkä tajuttu, että hetkinen, että tätä voi niin kuin opettaa, tai tätä voi jotenkin opiskella itsenäisesti, ja siinä voi kehittyä. Niin samaa ajattelen sitten monesta muustakin taiteenlajista ja vaikka improstakin, että se on nimenomaan semmoista, mitä harjoitellaan ja sen jälkeen siinä on sitä on helpompi tehdä. Joo, nousee kyllä täältäkin virtuaalinen hattu, koska moni osaaja, mutta sitten toisaalta se kertoo siitä, että ne on kaikki tavalla tai toisella pyörii niiden samojen perusajatusten äärelle ja sitten on ihanaa kuulla ihmisten kertovan asioista, joihin he suhtautuu intohimoisesti, joita he tykkää tehdä, niin silloin sitä niin kuin haluukin mennä moneen suuntaan ja kokeilla juttuja, niin tosi kiva.
Me puhutaan, niin kuin, tai ollaan paljon puhuttu podcastissa nimenomaan niin kuin perinteisistä teksteistä ja kirjavinkeistä ja muista, ja nyt me käytiin vähän siellä audiovisuaalisten tekstien puolella, niin tuleeko sulle niistä mieleen jotain sellaisia tekstejä, joita sä haluaisit vinkata meidän kuulijoille? Kirjavinkkeihin päästään vielä myöhemminkin tänään, mutta onko sulla jotain semmoisia lempiaudiovisuaalisia tekstejä tai muista syystä kiinnostavia, mitä sä haluaisit jakaa? Olisi niitä ihan älyttömästi, mutta tuossa rupesin miettimään, että mitähän niitä nyt tällä hetkellä. Kuuntelen myös siis paljon musiikkia ja jotenkin tekstit niissä on myös kiinnostavia. Niin semmoinen kuin Viitasen Pia, niin hänellä on hyvin kiinnostavia, myös siis niin kuin musiikillisesti kiinnostavia, mutta jotenkin lyriikoillaan kiinnostavia tekstejä. Sitten nyt tässä aina välillä innostun jostain esimerkiksi jostain elokuvasta tai sarjasta tai teatteriesityksistä, niin nyt taas vähän aikaa sitten innostuin uudestaan semmoisesta musikaalista kuin Hamilton, joka on siis amerikkalainen musikaali, sellaisen kuin Lin-Manuel Mirandan säveltämä ja sanottama, niin taitaa olisikohan jostain Disney Plusasta, siitä on siis niin kuin Broadway-esitys on taltioitu, mikä on ylipäätään kauhean kiinnostavaa, että näkee niin kuin lavalla esityksen, niin näkeekin, pystyy katsomaan myöhemmin, mutta se on siis niin kuin rap-musikaali, eli se on täyslaulettu, ja kertoo niin kuin yhdestä Amerikan perustajajäsenistä hänen elämästään. Sinänsä välttämättä aiheena ei ole aivan niin kuin semmoinen niin kuin lempiaihe, mutta ihan jotenkin rakenteena ja tarinan kerronnaltaan, miten ne jotenkin hahmojen teemat ja lyriikat toistuu siellä, niin aivan loistavaa. Ja ihailen kovasti myös tätä kaikkia, hän on tehnyt kaikkia muitakin vaikka Disney-elokuviin biisejä, niin häntä ihailen kovasti. Joo, ja siis hauskaa, että nousi toi Hamilton-musikaali, koska mä oon monesti miettinyt, että mä kiinnostaisin se, mutta sitten tavallaan kun se teema ei sinällään, just tämä niin lähtöajatus Amerikan perustajaisän tarinasta ei ole se kiinnostavin elementti itselle, mutta ehkä tämä nyt innostaa katsomaan sen, varsinkin jos siitä löytyy nimenomaan lavataltiointi, niin sehän on aina vaan parempi. Jep, ja siinä on siis toki se, että se on englanniksi siinä, koska räpätään, niin se on aika nopeeta, niin. Mutta sitten niin kuin jotenkin tuntuu, että siitä, kun on katsonut uudestaan jotain pätkiä, ja niin aina jotenkin löytää jotain uusia ja ihailee kaikkia, just, että miten sanoja on laitettu niin, että ne jotenkin toimii, ja miten just joku asia esiteltiin, jonkun hahmon teema tai joku ennakoidaan vaikka jonkun henkilön kuolemaa, se esitellään tuolla, ja sitten se tuleekin myöhemmin takaisin samanlaisena, ja kaikkea hirveän hienoa. Joo, tämä vinkki listalle. Mainitsit tuossa, että podcasteja kuuntelet jonkun verran, niin olisiko jotain heittää jotain herkullista podcastia? Tähän olisi. Aika paljon kuuntelen podcasteja englanniksi, mutta yksi ehkä semmoinen nyt, kun puhuttiin improsta, niin Ajatusääniä podcast on siis Julia Petäjä ja Kaisa Kokkopalmer ovat siis niin kuin opettajia, kouluttajia ja improilijoita. He puhuu jotenkin improon liittyvistä ilmiöistä, mutta myös jotenkin vuorovaikutukseen ja elämään liittyvistä ilmiöistä. On hyvin kiinnostavaa. Joo, kiitos tästä vinkistä myös. No, mitä sä oot lukenut tänään tai viime aikoina, joka on jäänyt syystä tai toisesta mieleen? No, viime aikoina, nyt oli syysloma tässä, niin luin tällaisen novellikokoelman kuin Blackout. Tässä on monta kirjoittajaa, joiden nimiä en myöskään osaa lausua, mutta varmaan tällä Blackout-nimellä löytyy. Ja tämä on siis koronan aikana kirjoitettu, viime vuonna ilmestynyt. Ja tämä on semmoinen, jossa näitä novelleja yhdistää se, että New Yorkissa tulee sähkökatko, kaikki koko kaupunki menee pimeäksi, ja sitten useampi rakkaustarina, ja se ehkä jotenkin tässä kiehtoi, koska nämä oli jotenkin hirveän, niissä oli syvyyttä, mutta ne oli myös kauhean suloisia ja jotenkin toiveikkaita rakkaustarinoita siitä hankalasta tilanteesta huolimatta, niin tämä jäi mieleen. Joo, toi on hauska. Meillä on myöhemmin tulossa niin sanotusti blackout-runoilua edustava vieras tähän podcastiin, mutta että hieman nyt eri merkitys on tällä blackoutilla tässä kohtaa, mutta onko sulle tämä blackout-runous systeemi tai menetelmä, en tiedä, voiko sitä puhua ihan menetelmänä, niin tuttu. Joo. On, ja hyvin hauskaa ja semmoista jotenkin matalan kynnyksen tekemistä, mikä jotenkin tuolla, kun sanataideryhmiä opettaa, oli sitten kyse lapsista tai aikuisista, niin jotenkin ajatus siitä, että kuka tahansa voi kirjoittaa ja niin kuin voi saada onnistumisen kokemuksia, niin Blackout, se runous on siinä mielessä hirveän hyvä, kun siinä jotenkin
se on niin matalan kynnyksen toimintaa. Joo. Onko sitten taas toisaalta tekstejä tai tekstityyppejä, joita vierastat, tai jotka jostain syystä niin kuin tuntuu hankalilta tai jopa ahdistavilta? Mm. Ja osaatko sanoa, että miksi on näin ja haluaisitko muuttaa tätä tilannetta jollain tavalla? Ehkä jotenkin elämäkertoja tulee aika vähän luettua. Ehkä siksi, että kun ikään kuin se lukeminen on sitä jollain tavalla rentoutumisaikaa, niin sitten on tekee mieli lähteä lukemaan jotain niin kuin kaunokirjallista silloin, kun on siihen mahdollisuus. Mutta että sinänsä voisin lukea, mutta ei vaan ehkä ole semmoinen, mikä niin kuin ensimmäisenä tartun. Ei välttämättä ole semmoisia, mitkä tuntuisi vaikka hirveän ahdistavilta. Että ainakaan saattaa olla, mutta ei tule mieleen. Ehkä semmoinen voi tuntua ahdistavalta, jos on jossain tosi vanhoissa teksteissä, tai sitten, että jos nykyhetkessä kirjoittajalla on tosi niin kuin hyvin, hyvin erilainen maailmankatsomus tai arvot, mitä itsellä. Semmoisia tekstejä voi olla siis niin kuin kiinnostava lukea, ihan jotenkin siinä, että ymmärtää, että miten joku ajattelee tai on ajatellut joskus aikoja sitten, mutta ne voi olla ahdistavia. Ja ehkä sitten niin kuin niitä valitsee, että milloin lukee tai mihin, miksi lukee. Että ne ei ole ehkä sitä semmoista, että nyt rentoudun ja luen vaan sitten jotenkin, että nyt haluan jotenkin ymmärtää jotain ilmiöitä paremmin. Joo, tuohon pääsee kyllä sisään hyvin ja tulee mieleen some ja siellä olevat kuplat ja tietyt, missä ehkä sitten itsekin ehkä tulee pyörittyä ja sitten ne toisenlaista maailmankuvaa edustavat sitten. Ehkä sitten on myös hyvin helppo sitten jättää sinne mölisemään sitä omaa elämäänsä. Ja sama se on sitten justiin kirjallisuudenkin kohdalla, että sieltä voi sitten poimia sitä, mikä ainakin siihen rentoutustarkoitukseen sitten niin, just sellaista niin itselle mieleistä. No mitä lukeminen antaa sun työhön, jos ajattelee siis muut tekstit kuin työtä varten luetut tekstit, niin mitä se antaa työntekoon? Tässä se voi välillä hiukan hankala erottaa, että mikä on työtä varten luettu ja mikä ei, koska se voi olla niin, että ikään kuin että okei, että luulen lukevani tätä työtä varten ja sitten totean, että tämä olikin vaan kiva lukea muuten vaan, tai sitten, että tartun johonkin kirjaan vaan siksi, että tämä kiinnostaa, ja sitten totean, että tätä käytänkin nyt seuraavalla tunnilla esimerkkinä jostain ilmiöstä, joka jotenkin nousi sieltä esiin, tai että tämä on niin kiinnostavaa, että haluan jakaa sen myös sitten työhön jollain tavalla, mutta ehkä niin kuin jotenkin houkuttelee sitä omaa luovuutta esiin ja jotenkin toisaalta sitten niin kun myös puhui siitä, että jotenkin voi samaistua johonkin itselleen vieraaseen tai sitten nimenomaan saada vertaistukea johonkin omaan tuttuun ilmiöön, niin jotenkin semmoista ikään kuin se voi olla sitä, että saa itse selviyttyä omia ajatuksia, jolloin on helpommin mennä sitten vetämään, vaikka se ei niin kuin millään tavalla liittyy siihen vedettyyn sanataiteeseen tai muuhun opetusjuttuun, mutta jotenkin saa omia ajatuksia selvemmäksi tai sitten, että vaikka ryhmässä on pinnalla jotain ilmiöitä, mitä haluaa jotenkin, josta haluaa tietää tai haluaa jotenkin ymmärtää paremmin, niin siinä mielessä esimerkiksi. Joo. Mites jos ajattelet, niin kuin mun mielessä kävi siis opinnot, ne äidinkielen opettajaopinnot, jossa on varmasti kirjoja saanut lukea, ja sitten tavallaan semmoinen niin kuin oma elämän historia, että onko niin kuin aina tullut luettua paljon, että onko se tavallaan niin kuin pitkään vaikuttanut tavallaan se kirjallisuuden hyödyntäminen sit siihen omaan tekemiseen ja toimintaan ja omiin uravalintoihin ja siihen, että mihin on päätynyt ja jotenkin. Onko sillä ollut tämmöisiä laajempia merkityksiä sitten? Kyllä mä luulen, että sillä on ollut merkitystä. Tai nimenomaan ihan silloin, kun opin lukemaan, niin sitten se heti, tai ennen kuin opin lukemaan, niin mulle luettiin paljon kirjoja, kun olin pieni. Ja sitten kun opin lukemaan, niin en itse tätä muista, mutta äiti on sanonut, että niin kuin nyt mulla ei koskaan enää tylsää, kun opin lukemaan, niin se on ollut semmoinen, että käydään kirjastossa ja haetaan sieltä isopinoa ja luetaan ne, ja sitten haetaan toinen isopino, mikä ehkä sitten yliopistoaikana, sit kun tuli niin kuin paljon ikään kuin se tieteellistä luettavaa tai tieteellistä kirjoitettavaa, niin sitten se alkoi pikkasen vähän karsiutua ja vähentyä, että se ei ole ihan niin ahmivaa lukemista enää. Pakko sanoa tähän väliin, että tuo mulla ei ole enää tylsää, tai hei, sulla ei ole enää tylsää, niin mä voisin poimia ton semmoiseksi niin kuin houkuttimeksi
kun elän sellaista vaihetta, että pitäisi ehkä hieman myös kannustaa pientä koululaista lukemisen äärelle, niin tuosta voisin ottaa koppia. Ja se, silloin pienenä se oli nimenomaan se semmoista jotenkin, koska tarinat kiehto paljon, niin oli ihanaa päästä johonkin muuhun maailmaan ja sitä jotenkin siellä elää niiden henkilöiden elämää ja innostua niistä tarinoista ja maailmoista. Niin se oli nimenomaan sitä, toki semmoista niin kuin pakoa todellisuudesta ehkä jollain tavalla, tai sitten lisää ideoita todellisuuteen sieltä kirjeen puolelta. Toki nytkin välillä sitä, mutta sitten nyt siihen ehkä jotenkin siinä tulee lisää tasoja siihen, miksi lukee jotain. Ja se just, että se vähän aina palailee silleen pätkittäin, että jos on loma-aika tai joku, tai että kun innostuu lukemaan jonkun kirjan, niin sen jälkeen on yleensä semmoinen lukuinto päällä, ja sitten lukeekin voi lukea niin kuin jollain tiettynä aikana lukeekin tosi paljon, ja sitten taas vähän tulee joku kiire, tai on löytynyt sen joku videotarjonnan, joka syö sitten lukemista. Mutta varmasti on siis vaikuttanut siihen, että miksi lähdin opiskelemaan, tai miksi menin sana- tai taidekouluun, ja miksi aikanopettajaksi, niin varmasti on ollut näillä asioilla tekemistä. Joo, itsekin Jyväskylässä aikanopettajaksi opiskelleena, niin se on hyvä, että meitä löytyy eri puolilta. No niin. No jos sä mietit ylipäätään omaa uraa näiden teemojen parissa, niin tuleeko meillä jotain opetushetkiä tai ylipäätään hetkiä sanataiteen parista tai muuten, jotka on jäänyt syystä tai toisesta sulle erityisen vahvasti mieleen, että ne on ollut jotenkin niin kuin ammatillisesti erityisen haastavia tai innostavia tai jostain muusta syystä vaikuttavia tämmöisiä hetkiä? Näitäkin on taas varmasti jossain toisena väynä tulisi eri hetkiä mieleen, mutta nyt kun mietin, niin tuli sellainen mieleen, kun piettiin tosiaan se Rapinan Kirjametsänäyttelyä, ja se oli Keuruun kirjastolla, ja sitten vedin siellä eri-ikäiset, oli eskarilaisille ja oli sitten yläkoululaisille työpajoja, ja sitten joku yläkouluryhmä, niin muuten vähän ehkä jotenkin silleen, no kyllä ne osallistui, mutta vähän silleen jotenkin hankalasti, ja sitten kun tuli tehtävä, nyt en enää muista, että mikähän tehtävä se oli, mutta sitten näyttelyssä oli yksi yhteen kirjaan liittyvä semmoinen niin kuin lehtimaja, semmoinen siis pieni teltta lehtimaja, niin sitten sinne ahtautui varmaan 5 yläkoululaista, ja ne jotenkin kihersi siellä ja kirjoitti hirveän innostuneena siihen vastauksia, niin tuli semmoinen olo, että okei, kannatti olla tämä teltta täällä, ja jotenkin semmoinen, kun löytyy joku asia, mikä innostaa lasta tai nuorta tai aikuista kirjoittamaan, niin se on yleensä jää mieleen. Ja tämä nyt ei varsinaisesti ole sanataiteen parista, mutta sitten myös jotenkin, kun on vetänyt teatteriryhmiä, jossa sitten monesti on se suurin osa on ensimmäistä kertaa tekemässä teatteria, niin sitten joissain loppupalautteissa, kun kuulee, että miten jotenkin, vaikka niin kuin ulkopuolelta katsottuna ei ole tajunnut, kuinka suuri juttu jollekin on ollut jossain harjoituksessa tehdäkin jotain ja tajuta, että hei, mä osaan tätä, tai ei tämä ollutkaan niin pelottavaa kuin mä luulin, niin sellaiset on hienoja. Varmasti näin, joo. No mitä sitten, mitkä tekstit on kaiken kaikkiaan tehnyt suurimman vaikutuksen elämän aikana, tämmöinen pieni kysymys? Tai että mikä lukukokemus on jäänyt erityisen merkittävänä mieleen? Niitäkin on taas niin monia. ja ehkä on silleen, että semmoiset, mitkä niinku vienyt johonkin suuntaan omaa lukemista, ja sitten on pari kirjaa, mitkä jotenkin muistan mainita nimeltä, mutta itselle ehkä joskus, kun olin itse alakoulussa, niin ennen sitä luin semmoista jotenkin ehkä niin kuin satukirjallisuutta tai Astrid Lindgren-tyyppistä kirjallisuutta ja lasten dekkareita ja muuta, mutta sitten kun sain kummiltani lahjaksi Harry Potterin, niin jotenkin olin ennen sitä vähän jotenkin katsonut niitä vähän silleen jopa, että no, eikä ne nyt oikeasti niin hyviä ole, mutta sitten sit jotenkin aukesi fantasiakirjallisuuden ovet. Ja sitten siellä viihdyin loppualakoulun ja yläkoulun aika täysillä lukemassa kaikkea mahdollisia fantasiamaailmoja. Ja sitten ehkä lukion ja yliopiston aikana sitten vähän niin kuin alkoi kyllästyttää se fantasiamaailma, koska jollain tavalla siellä on tosi paljon semmoisia toistuvia asioita ja tuntuu, että nyt olen lukenut näistä jo. Mutta semmoisia en nyt enää muista, että milloin näitä olen lukenut, mutta ehkä siellä lukio-yliopistoajan jossain siellä kulmilla, niin tämmöinen kuin Salla Simukan Sytytän valot, Sammutan valot, novellikokoelma. Ja Salla Simukalla on muitakin tosi hyviä kirjoja, mitkä on jotenkin itselle tärkeitä.
Mutta tässä on siis, tämä on nimenomaan nuorille suunnattu, mutta kuka tahansa, myös aikuiset saavat tästä paljon irti. Tässä on pieniä kauniita tarinoita ja pieniä kauheita tarinoita. Toisella puolella nämä on kauheita ja sitten täällä on kauniita tarinoita, lyhyitä novelleja. Vähän niin kuin, ikään kuin ne kauheat ja kauniit tarinat peilaa toisiaan, niin ne on hyvin jotenkin sekä samaistuttavia että hyvin kirjoitettuja. Kiinnostavan kuulonen, kuinka kauheita ne on siis ne kauheat? Ei kovin hurjan kauheita, joo, kyllä. Mutta ehkä silleen nuorille tätä suosittelisin ihan jo niin kuin teemojen puolesta. Toi on kiinnostavaa, siis piti ihan tarkistaa, että mulla oli semmoinen, että mä oon lukenut varmasti tai siis kuunnellut äänikirjana jotain salasi mukaan, niin tästä kaikki alkaa, taisi olla ensimmäinen, mitä mä oon siltä kuunnellut, kans vähän tämmöinen niin kuin jännitysteemainen. Ja salasi mukalla usein on se nimenomaan, että siellä on arkimaailma, mutta siinä saattaa olla jotain fantastisia elementtejä tai kummia skifi-elementtejä mukana. Ei aina, mutta usein. Mm. Ja toinen kirjailija, mikä ehkä jotenkin kovasti on innostanut, niin Pasi Ilmari Jääskeläinen. Ja häneltä semmoinen novellikokoelma kuin Taivalta pudonnut eläintarha. Ja sitten nyt uusin romaani Väärän kissan päivä. Niin niissä on jotenkin se semmoinen ikään kuin arkinen ja sitten joku outo yhdistelmä, mikä jotenkin ehkä tällä hetkellä lukijana ja myös kirjoittajana on semmoinen, mikä kiehtoo kovasti. Ei, tuossa Saana kyselikin vähän sitä, että minkä ikäiselle noi novellit sopii, niin ylipäätään novellit, niin mulle tuli mieleen siis sellainen, että on paljon lukijoita, joille ei ole sitä taustaa, että on jo ihan pienestä innostunut siihen lukemiseen ja sitten on ahminut sitä kirjallisuutta niin koko ikänsä, niin suosittelisit sä novelleja ihmisille tai niin kuin tavallaan mitä novelleissa on sellaista, miksi niitä kannattaisi lukea? Miksi sä nautit novelleiden lukemisesta? Ne on jotenkin ikään kuin semmoinen tiivis väläys jostain, mitä se novelli käsittelee, niin se tulee sieltä jotenkin vahvemmin esiin. Riippuu novellista, mutta ehkä jos on niin kuin, ei ole niin paljon lukemistaustaa, niin en välttämättä ensimmäisenä suosittelisi novelleja, koska niissä saattaa olla paljon myös semmoisia, jotka jättää tosi niin paljon tulkinnanvaraa lukijalle, jolloin sitten se saattaa tuntua vähän vaikeammalta lähestyä kuin vaikka romaani. Että vaikka Salla Simukalta, niin mieluummin suosittelisin romaania ensimmäiseksi. Kun tässä mä sanoisin, että nämä novellit ehkä ei ole novelli-genressä mitenkään erityisen vaikeita. Että näitä voisin suositella jopa semmoiselle, joka ei niin paljon lue, mutta joitain muita novellikokoelmaa, niin ehkä en ensimmäiseksi suosittelisi. Toi on ehkä jotenkin silleen tärkeä muistaa, että jotenkin sitä ihminen joskus ajattelee, että mitä lyhempi, niin sen helpompi ja parempi. Mutta että aina se ei ole se novelli, just ehkä sitten se poras. Täällä jo itse ehdin niin innostua tästä novelliajatuksesta aika vähän lukevana ihmisenä, mutta hyvä muistutus tämä, että se ei välttämättä mene näin. Usein vaikka nuorten romaaneissa tai lasten romaaneissa, niin sit voi olla aika niinku rakenteeltaan se, että se on niinku juonivetoinen ja semmoinen, että toimintaa on paljon ja jotenkin suht selkeästi kaikki asetelmat, jolloin sitä on niinku helpompi lähestyä myös lukijan, joka ei ole niin paljon lukenut. Mutta novelleissa saattaa olla, että sit on kokeellisempaa tai ruvetaan niinku, rakenne on ihan jotenkin uusi. Niin mikään ei estä lukemasta, mutta että se voi olla semmoinen, että ikään kuin tietää, että, tai ei välttämättä haittaa, että en ymmärrä tätä ensin lukemalla. Niin se vähän sama kuin jotkut runot, jotka on tosi lyhyitä, niin voi jollakin niin semmoisia, kun niissä on niin vähän sanoja ja tiiviisti, niin sitten ne jättää todella paljon tulkinnanvaraa ja aukkoja. Niin se sama ehkä pätee novelleihin. Siellä on paljon aukkoja. Joo, no mutta sulla on siis sitä kokemusta lukijana. Pitkä matka jo takana ja niin kuin perspektiiviä varmasti vastata tähän kysymykseen, että onko se lukemisen merkitys tai lukemisen tapa jollain lailla muuttunut omalla kohdalla kuitenkin niin kuin vuosien aikana? No, jossain vaiheessa ehkä siitä vähän puhuinkin, että se jotenkin aluksi on ollut ehkä sitä semmoista, että on kiva uppoutua siihen toiseen maailmaan ja jotenkin ettei ole tylsää, niin on kiva lukea kirjoja. Ja ikään kuin sitten se on ollut toissijaista, että mitä siinä saa vaikka omaan kirjoittamiseen tai omaan jotenkin mielikuvitukseen, mutta se ikään kuin se on tullut silleen sivutuotteena. Ja pikkuhiljaa se on ollut myös sitä, että on joku asia, mitä haluaa tietää, on se sitten jonkun elämän kokemus tai sitten, että tiedän, että tässä on kiinnostava rakenne, haluan lukea sitä siksi, että haluaa jotenkin
saada tästä itselleen kirjoittajana tai ohjaajana jotain. Et enemmän, vaikka se on nytkin myös sitä, että on kiva rentoutua ja kiva lukea, niin sitten myös, että nyt saattaa olla myös enemmän silleen välinearvoja, että lukee siksi, että saa siitä jotain uutta itselleen. Joo. Me aletaan lähestyä tässä loppupuoliskoa. Muutama näkökulma ehkä vielä. Me lähdettiin liikkeelle siitä sanataiteesta, ja siellä, jos nyt on joku kuulija, joka ajattelee, että vitsi, kuulostaapa kivalta, että mites mä sitä itse lähtisin tekemään, tai mitä voisi alkaa tehdä, niin mistä kannattaa alkaa, kun sanataide kuulostaa houkuttavalta? Sellainen on kuin Suomen sanataiteen opetuksen seura, joka on jotenkin semmoinen keskusyhdistys kaikille sanataidetta opettaville tahoille Suomessa. Toki ei kaikki yksittäiset henkilöt eivät ole siinä mukana, mutta kaikki suurimmat toimijat on. Niin heidän sivultaan löytyy taas sitten linkkejä kaikkiin muihin toimijoille. Ja sitten pystyy myös tsekkailemaan, että olisiko omalla paikkakunnalla jotain ryhmää, johon voisi tulla mukaan, tai onko kansalaisopistoilla jotain kursseja. Ja sitten myös esimerkiksi sieltä Oulun Valveen sanataidekoulun sivuilta löytyy myös tosi paljon tehtäviä ja materiaaleja silleen, jos haluaa itsenäisesti kokeilla jotain kivoja tehtäviä. Myös meidän sanataideyhdistysrapinan sivuilta löytyy esimerkiksi kirjametsaan liittyen, löytyy vähän niin kuin vinkkilistaa kirjoista ja niihin liittyviä tehtäviä. Ja toki tervetuloa erityisesti, jos olet Jyväskylässä, niin paikan päälle sanataideiltoihin, mutta myös jos et ole Jyväskylässä, niin etäiltoja järjestetään aina niin kuin muutaman kerran vuodessa, niin niihin saa kuka tahansa osallistua. Ja jotenkin ne on aina semmoisia, että siellä vaihtuu väki, voi olla ihan eri ihmisiä, ja aina hyvin matalalla kynnyksellä lähdetään tekemään, ei ole jotenkin paineita olla kirjoittanut paljon, vaan voi tulla ihan ensimmäistä kertaa kirjoittamaan. Eikö pidä olla Finlandia-tason kirjailija, että saa tulla sanataideiltaan? Ei, kaikki on tervetulleita. Joo. Ja hyvin monessa kansalaisopiston ryhmässä on myös samanlaisia periaatteita. Voi olla joku ryhmä merkitty erikseen, että tässä keskitytään nimenomaan vaikka työstämään jotain tekstiä valmiiksi, mutta usein ne on sellaisia, että tähän tervetulleita ovat kaikki omasta kirjoitustaustasta riippumatta. Mm. Niin jotenkin se ikään kuin sen oman porukan löytäminen on ehkä, tässä oli nyt silleen palasteltuna niitä asioita, mutta vaikka omalta paikkakunnalta ei löytyisi organisoitua juttua, niin sitten jos sitten jotain muuta kautta, vaikka kirjastonkin kautta, voi kysellä, että olisiko täällä jotain ryhmää, joka kokoontuisi, tai voisiko tänne järjestää ryhmän, koska kirjastajatkin saattavat silleen hyvin niin kuin semmoisia vertaisryhmiä pystyäkin organisoimaan, niin se, että on ryhmä, joka on innostunut samasta asiasta, niin se jo auttaa pitkälle. Joo, toi olikin hyvä vinkki, jota en ollut itse tullut ajatelleeksikaan. Ja varmaan sitten somessa voi olla myös, että sieltä löytyy sitten tämmöisiä etävertaisryhmiä, jos ei omalta paikkakunnalta. Niin. Löytyy, ja myös etäkursseja löytyy suht paljon nyt koronan jälkeisessä ajassa. Niin aika. Se kyllä kannattaa myös tsekata. Yes. No hei, mitä ajattelet siitä, että voiko sanataiteen avulla nimenomaan niin lisätä lukuintoa? Tai onko sitten muita vinkkejä, miten omaa lukemista voisi aloittaa tai lisätä? Ehdottomasti ajattelen, että sanataiteen avulla, koska siihen kirjoittaminen ja lukeminen käy käsi kädessä, ja sitten kun lukee jotain, niin se saattaa antaa sen impulssin kirjoittaa jotain, tai sitten kun kirjoittaa itse jotain, niin siihen kirjallisuuteen tulee niin kuin syvempi suhde, kun on jotenkin itse ollut mukana tuottamassa. Niin ehdottomasti. Ja myös ehkä kun itse kirjoittaa jotain, niin saattaa herätä kiinnostus, että hei, mä haluankin tietää tästä lisää. Mä haluan lukea jonkun, että mä osaan kirjoittaa tästä paremmin. Tai jotenkin ne on hyvin läheisissä tekemissä toisiinsa. Kirjastot on hirveän hyviä paikkoja aloittaa. On asiantuntevia kirjastonhoitajia, joilta voi kysellä esimerkiksi joku asia, mikä itseä voisi kiinnostaa ihan niin kuin muuten elämässä, niin löytyisikö siihen liittyen jotain kirjoja. Tai jos on joku sarja tai elokuva, joka itseä kiinnostaa, niin aika monet saattaakin perustua johonkin kirjaan. Tai saattaa olla, että jos kirjastonhoitajalle käy sanomassa, että hei, mä tykkään katsoa tätä, löytyisikö jotain samantyyppistä, niin sitten he osaa suositella. Ja aika hyvin on kirjastoissa myös sellaista, että kun kiertelee, niin sinne on nostettu kiinnostavia uutuuksia eri teemoista, niin ne ainakin itselle on semmoisia, että tekee mieli niitä käydä katsomassa. Toki someajassa myös on vaikka kirja, nyt itse en siis ole kovin vahvasti somessa läsnä, mutta Rapinalla on paljon
ihmisiä, jotka on somessa mukana, ja meidän entinen puheenjohtaja Ulla esimerkiksi tekee niin kuin kirjatok, onkohan se BookTok, niin kuin TikTokkiin tekee kirja lukemisaiheista sisältöä paljon, niin tällaisten lukemisinnostajien ottaminen seurantaan voi olla myös hirveän hyvä vinkki, koska sieltä saa paljon jotenkin. Joo. Hei, mua kiinnostaisi vielä kysellä tähän loppuun, joo, kun tuossa nyt äsken puhuit, että se sanataide yhtenä mainiona keinona, ja sitten siellä ihan alussa mainitsit niin kuin tästä Rapinan toiminnasta, ja ymmärsikö mä oikein, että kouluissa, päiväkodeissa jotenkin kutsuttuna, kun teitä saa sinne niin kuin mukaan, niin miten se kuvio nyt sitten menee? Joo, meiltä voi siis, välillä on tehty niin kuin jotain apurahaprojekteja, jossa sitten on niin kuin ilmaiseksi tarjotaan koululle tai päiväkodeille, mutta sitten niin kuin milloin tahansa voi, niin kuin, jos löytyy jotain rahoitusta, niin voi meitä tilata. Ollaan tehty täällä Keski-Suomen alueella, ollaan niin kuin paikan päälle menty. Toki ollaan lähdetty myös vaikka joitain juttuja tekemään, on käyty Forssassa ja Lahdessa, ja sitten on tehty etänä myös ihan niin kuin työpajoja muuallekin Suomeen. Niin joo. Sähköpostia laittamalla meidän sivuilta löytyy, jos jotakuta kuulijaa kiinnostaa, niin saa tilailla. Ja myös meillä on tehty Keski-Suomen kirjastojen kanssa yhteistyötä, Lahden kirjastojen kanssa yhteistyötä, Forssan kirjaston kanssa yhteistyötä, niin myös jotenkin tämmöiset yhteistyöasiat on hyvin meidän sydäntä lähellä. Ja siis mullehan tuli mieleen tässä, kun Saana olet aikaisemmissa jaksoissa joskus maininnut, että itse luen niin paljon, että olet tässä tavallaan vähän silleen myös omalla epämukavuusalueella, niin ehkäpä sulla tästä lähteekin liikkeelle semmoinen kirjallisuuslähtöinen keramiikka, että sä otatkin sen sanataiteen ja sä et teekään kirjametsää, vaan sä teetkin ehkä keramiikkasarjan. Joo, no sinäpä sen sanoit. Aivan, aivan. Yhdistät, kato tälleen omaan intohimoon tämän lukemisen. Ehdottomasti. Jotenkin se, mun mielestä sanataiteessa tai siinä, että se on nimenomaan sanataide, eikä sitten vaikka ikään kuin pelkästään luova kirjoittaminen, niin se jotenkin antaa vapauden, että mihin se jotenkin oma inspiraatio, impulssi vie, niin sitten se on niin kuin tervetullutta. Ja myös siis paljon löytyy luovan kirjoittamisen oppaita tosi hyviä, missä on siis sellainen, että jos ikään kuin ei ole vielä sitä ryhmää, missä kirjoittaa niin, tai tehdä luovia asioita, niin sitten niistä löytyy paljon hyviä harjoituksia, mitä voi pystyä tekemään itse. Joo, loistavaa. Mutta hei, nyt on jakson viimeisten vinkkien vuoro, eli meillä on ollut tapana jakaa aina, vieras saa jakaa jonkun itselleen tärkeän kirjan tai muun tämmöisenä tekstivinkkinä, joku itselle vaikuttava tai merkittävä teksti tai muuten kiinnostava, jonka haluaa jakaa kuulijoille, niin minkä tekstin sä haluaisit vinkata? Tällainen nimenomaan ehkä sopii tähän sanataideteemaiseen jaksoon, kun Kaupunki kuka ties, Pia Krutsinin ja Jani Ikosen runokirja. Lasten runoista on kyse, mutta aivan hyvin suosittelen tätä myös aikuisten luettavaksi, koska on jotenkin hyvin semmoisia herkullisia ja mielikuvitusta kutkuttavia runoja. Ja tämä on siis tamperelaisen yöstäjän sanataideyhdistyksen perustajajäsenistä tämä Pia Krutsin on, joten hyvin jotenkin sanataiteen kanssa tottunut työskentelemään, niin nämä monet on sellaisia, mitkä jotenkin aivan kutsuu kirjoittamaan itse myös samalla rakenteella runoja, niin siinä mielessä myös kauhean kiva kirja. Ja monet on hyvin jotenkin visuaalisia runoja. Esimerkiksi täällä on, en tiedä kuinka hyvin näkee ja podcastin kuulijat ei tietenkään näe, mutta täällä on sellainen runo esimerkiksi, joka menee etanan reittiä, menee kiemurellen sivulla. Ja sitten täällä on sellainen runo, jossa sen lukija kiipeää korkean kerrostalon päälle sitä runoa lukiessaan. Sitten täällä on runo, joka koostuu tämmöisistä valokylteistä, kauppojen kylteistä. Hyvin jotenkin semmoinen leikittelevä ja jotenkin omaan tuottamiseen kutsuva lähestymistapa runoihin. Joo, hyvä vinkki. Joo, kiitos myös paljon tästäkin vinkistä. Ja oli tosi kiva, että tulit meidän kanssa lukulähteelle, Mari. Kiitos oikein paljon sulle tästä kaikesta infosta, jota meille jaoit, sanataiteista ja kaikista muustakin. Kiitos, oli hauska. Kiitos munkin puolesta. Tätä olisi voinut jatkaa pitkäänkin vielä, mutta joskus se pitää lopettaa. Kiitos ja kivaa syksyn jatkoa näin tässä syksyllä äänitellessä. Kiitos, samoin.
kuuntelit Lukulähde-podcastia. Kuullaan taas Lukulähteen äärellä.